Muuten, kesken kaiken, yhteiskunnalla on sinulle asiaa. Tiesitkö, että joka kolmas suomalainen avaa jatkuvasti oven väärin? Älä ole huono oven avaaja, sillä tuskin mikään on niin helppoa kuin oven avaaminen. Oven avaamisen nyrkkisääntö on, että ovi avataan aina samalla tavalla. On tärkeää oppia kunnolla perusoven avaus. Ovea lähestytään rauhallisesti. 3 metriä ennen avattavaa ovea askeleet on sovitettava siten, että vasen jalka osuu ovenkarmin eteen noin 5 sentin päähän kynnyksestä. Oikea jalka jää taakse. Rytmisesti onnistuneen oven avauksen perusedellytys on, että paino lepää vasemmalla jalalla. Asentonne on oikea, jos pystytte vaivattomasti nostamaan oikean jalan ilmaan ja pyörittämään sitä nilkan ympäri kaatumatta. Ojennatte nyt vasemman käden kohti kahvaa painon siirtyessä eteenpäin. Tämän liikkeen ansiosta paino siirtyy myös vasemmalle kädelle, joka ikään kuin itsestään painaa kahvan alas. Syntyneestä rausta sujautatte vapautuneen oikean jalan sisään, pyörähtäen sen varassa ympäri, kääntäen rintamasuuntanne tulosuuntaan, samalla irroittaen otteenne oven kahvasta, mutta samalla tarttuen oikealla kädellä kahvaan, siirtäen samalla painonne oikealle. Ovi sulkeutuu. Näin olette oppineet avaamaan ja sulkemaan oven, joka aukeaa itsestänne poispäin. Ovethan aukeavat usein myös itseenne päin. On syytä muistaa, että me opetimme tällä kerralla perusavauksen ainoastaan sellaisessa tilanteessa, jossa ovi aukeaa oikeasta reunasta työntäen. Tätä nyt opeteltua menetelmää ei pidä soveltaa muunlaisten ovien avaamiseen tai jäätte ulkopuolelle.